Minä olen Alpo Paavali Päivärinta ja olen syntynyt Ylivieskassa 2. päivä tammikuuta 1924. Semmoinen pieni koti, mutta väkiä oli paljon, 9 poikaa oli siinä ne isommat asukkaat sanoo mökiksi sitä. Isä oli mielellään maanviljelijä, mutta hän oli myös rakentaja. Hän suunnitteli semmoisessa, kun se maalaiskylä on, tämä Ylivieskan Rautaskylä, niin se suunnitteli navetoita ja sisusti niitä ja piirteli omakotitaloja ja kaikkeen rakentamiseen liittyvää ja oli erikoisen hyvä hirsirakentaja. Talvisota kun alkoi, niin minä sain tehtäväksi jakaa nämä kylän liikekannallepanomääräykset. Ja oli tulipalopakkanen, kun ei pyörällä päässyt ajamaan, kun se oli niin kankea, piti juosta. Se oli kaikesta huonoin homma, kun sitä ei saanut jättää muille kuin sille henkilölle. Niin ne saatti olla metässä ja koko päivän siellä ja minun piti odottaa siellä sitten, kun se tuli kotiin. Välirauhan aikana oltiin myöskin naapureita auttamassa heinänteossa ja peltotöissä. Meillä itsellä ei ollut kovin paljon maata siinä torpan yhteydessä. Kutsuntaan jouduin lokakuun 2. päivä ja 27. päivä piti astua palvelukseen. Kuopiossa oltiin alokasaika ja se oli 27.10. kun me astuttiin palvelukseen ja 12.12. oli valaa. Me sitten jouduttiin aliupseerikouluun heti sen valan jälkeen. Ja tammikuun lopulla meidät komennettiin lähtemään rintamalle täytennykseksi ja tulimme tänne Äänisjärven tuntumaan semmoinen kuin Päsinselkä niminen HTK. 8. henkilötäytennyskeskus. Sitten mä sain komponenpäällikkö, tuli yhtenä iltana pyysi puhutteluun ja sanoi, että pitäisi lähteä partioon. Mä sanoin, että eihän meillä ole pyssyjäkin. Mä sanoin, että se on rautatiepartio, että se ottaa aseet. Että ottakaa 2 tai 3 ulotettavaa miestä mukaan, jonka haluatte ottaa, saatte itse valita. Ja se tapahtuu sillä lailla, että kello 22 on lähtö ja otatte yhteyttä, sanoo sen seuraavan aseman nimen. Siellä on toinen partio tulee vastaan. Ja ottakaa yhteyttä siitä ja kun palaatte sieltä, teette raportin. Ja kaikki, kun se talvisaikaa, kaikki ladut, mitkä lähtivät rautatiestä, tulivat siihen rautatielle tai menivät poispäin, niin piti tarkastaa, että onko ne mitätöity. Oli pelkokaat, että siellä oli partioita rautatien läheisyydessä, vihollispartioita. Ja se kesti viikon meillä se komennus. Me 10 aina lähdettiin ja se oli 15 kilometriä vähän ylikin se aseman väli, missä piti käydä kävelemällä. Meillä oli suksilla me hiihettiin. Tästä oli vähän huono hiihtää, kun ei ollut latua, kun me rataan pölkkyjen päältä hiihettiin. Niin Mutta se oli se sukset sen takia tärkeät, että piti ne lavut tarkastaa.
mutta ei löydetty semmoista kohdetta. Oli vain jännittävää, että kun uunituore mies lähtee vetämään partiota, vaan hyvin me selvittiin siellä ja komppanian päällikkö kiitteli, kun meidän työ loppui. Ja sen jälkeen meidät siirrettiin jalkaväkirykmentti 8 pataljoonaan ja siinä jaettiin meidät. Siellä oli aika suuria vajauksia. Meidät määrättiin J8 toiseen komppaniaan. Ja meitä 5 laitettiin samaan joukkueeseen, samaan korsuun, että sillä oli niin paljon vajausta. Ja ei vieläkään tullut täyteen sitten. Se oli Juksovan aluetta. Ehkä Homoravitsa oli siinä lähinnä, siihen me lomalta aina jäätiin ja siitä oli lyhyen matka linjaan sitten kävellä. Ja se meidän tukikohta oli semmoinen, silloin oli nimi, se oli Pirunkukkula, se oli pitkä, niin kuin sian selkä ja sitä vuorotellen omisti vihollinen ja suomalaiset. Ja sitten ne lopulta tietän kyllästyvät siihen, sitten kumpikin jäi sinne alas, etteivät tulleet siihen harjan selänteelle. Ja me käytiin partiossa siellä sitten siinä Pironkukkulan päällä, niin sen minä vaan totesin, että oli pääkalloja niin paljon siellä. Meillä oli semmoinen, sitten siinä oli vielä semmoinen kuin miljoona. Ja se miljoona oli sen Pironkukkulan nokassa, se päättyi se kukkula, niin se nokassa. Ja sillä oli miljoona sen takia nimi, että se oli bunkkeri. Se oli varmasti tuommoinen 6-7 metriä korkea maan päälle bunkkeri ja siellä oli sylintäyteisiä tukkeja, joista se oli rakennettu ja sitten maalla peitetty. Ja suomalainen tykistö sen ampui sitten lopulta hajalle ja siinä oli sitten suomalaisten tykistön tulenjohtuessa. Ja meidän tukikohta oli hyvin vaarallinen. Siinä kuoli useita miehiä, tarkka-ampujat olivat aika tehokkaita vihollisella siinä kohtaa. Ja meitä pidettiin vain kuukausi, se oli semmoinen eteentyönnetty tukikohta. Ja meitä pidettiin vain kuukausi kerralla, siinä sitten me päästiin vähän taaemmas, siinä oli helpompi asema vartiopaikka siinä, niin me siinä oltiin sitten taas kuukausi ja taas kuukauden päästä mentiin takaisin. Meillä oli yksi aamu, kun minä olin 3–4 vartiossa ja mulla oli semmoinen vanhempi sotamieskaverina. Ja kun me mentiin sinne, niin minä rupesin kuuntelemaan, niin minä kuulin ääniä sieltä, että siellä jotakin tapahtuu. Minä kysyin siltä kaverilta, että kuuletko sinä mitään? Se sanoi, että ei hän kuule. Mä sanoin, että no minä kuulen kyllä, niin se pani tupakaksi. Mä että älä paa tupakiksi. No miksi? Mä että no sehän leimahtaa ja tuuli on tuonne viholliseen päin, niin sehän se savu haisee, niin nehän tietää justiin missä me ollaan. No se pani pois sen ja minä ammuin sitten valorakettia. Vaan kun se oli semmoinen jyrkkä se etumaasto siinä, niin se oli aika pimennossa, että sinne ei oikein nähnyt, jos ei mennyt kahtomaan sinne. Ja se kaveri pelkäsi. Mua ihan säälitti, se oli vanhempi mies, niin se oli aivan niin kuin kalapea kuin valkoinen. Ja minä sanoin, että siellä on kuullet liikettä tuolla, että katohan vaan, että kun vartio vaihtuu, niin ne tulee.
Ja tietysti se lisää rupesi pelkäämään siinä. Sitten ne tuli vaihto. Oli tykkikomppanian kersantti se toinen. Ja meidän korsusta oli toinen. Ne oli saman nimisiäkin ne miehet. Niin minä sanon niille, että pitää varanna, että sieltä tullaan kohta. Niin se sanoi se kersantti mulle, sanoi, että älä sinä poika puhuta, että saa ensi kertaa olla vartiossa. Mä sanoin, että eipä se sitä kato, jos sieltä on tullakseen, ne tulee. Ja olenpahan sanonut teille. Ja minä sanoin, että minä voin jäädä tänne vielä, että sano sille kaverille, että mene sinä korsulle ja sano joukkuejohtajalle, että minulla on semmoinen käsitys, että siellä on liike. Se sanoi, että ei tarvitse jäädä, alahan painua vaan. Ja no minä lähdin sitten korsulle ja meillä oli tapana sitten, että kun joka vartiosta tuli aamulla, niin se kävi vettä hakemassa kaikkien pakeilla. Ja minä otin ne pakit kätteen. Ja lähdin kävelemään, se oli niin pahalla paikalla, se oli se meidän vartioasemat, että piti 6 aita panna siihen, että pääsin vettä hakemaan sieltä. Minä menin vähän matkaa ja mä palasin takaisin. Mä sanoin, että mä pankin tuleet tuohon ensin. Ja sitten minä kuitenkin mietin, että no paanko minä nuo tulet. No minä lähdin kuitenkin hakemaan sitä vettä. Siinä jahkailin. Ja kun mä pääsin sinne 20 metrin päähän, niin ranatti tuli siihen nuotiolle, johon mun piti ne pakit panna kiehumaan. Ja tehdä tulet, niin mä että no olipa se kumma tapaus tuo. Minä palasin takaisin ja menin korsuun ja karjasin hälytyksen ja lähdin juoksemaan sitten sinne vartiopaikalle ja se kersantti oli kaatunut.